Täällä ollaan metsämarssimassa metsäasiantuntija Parviaisen Petrin kanssa noin 5 vuotta sitten perustetussa kuusentaimikossa. Ja mitäs tää sinun mielestä näyttää? Tämä näyttää tyypilliseltä tämmöiseltä varhaishoitokohteelta, että tässä on tehty kuusen viljely ja täällä kuusentaimet on erittäin hyvässä kasvussa, mutta tänne ympäristöön on tullut tätä lehtipuuta runsaasti. Ja nyt tässä pitäisi tehdä kiireellisesti taimikon varhaishoito, joka tarkoittaa sitä, että tämä ylimääräinen lehtipuusto poistetaan, jotta saadaan tälle kuusentaimelle valoa ja kasvutilaa. Ja erittäin hyvä kasvu kuusessa. Ja nyt kun tämä lehtipuu poistetaan, niin tämä kuusen hyvä kasvu tässä jatkuu ja turvataan tämä viljelyn työn jatkuvuus. Tää näyttäisi semmoiselta aika kiireelliseltä kohteelta. Tässä on tää lehtipuusto aika pitkälti tämän kuusikon päällä jo. Mitäs siinä käy, jos tätä lykkää vuodella tai 2? Ensinnäkin näille kuusentaimille ja kustannuksille. Kyllähän se mitä enemmän tätä lehtipuuta on ja mitä paksumpaa, niin sen arvokkaampaa on sitten se raivaustyö. Että varhaishoito kannattaa tehdä viljelyksestä niin siinä 4-6 vuoden kuluttua. Ja nyt jos tätä ei raivata, niin oikeastaan tuolla näkyy jo vähän yksi kuusentaimi, mikä on jäänyt lehtipuun varjoon, eli tämä koivu kasvaa tämän taimen päälle ja sitten se lehtipuun oksisto niin kasvaa laatuksen päälle ja kuusen kasvu tyrehtyy. Tässä taitaa olla vähän poriongelmaa myös, mutta pitkässä juoksussa niin tämä lehtipuusto sitten varjoaa tätä kuusentaimikkoa ja menetetään tämä viljelyn potentiaalinen hyöty. Saako tämmöiseen työlajiin mitään valtion Kemera-tukia? Kyllä. Silloin kun se kuusentaimi on vähintään 70 senttiä pitkää ja maksimissaan 3 metristä, niin puhutaan silloin varhaishoidon Kemera-tuesta. Ja tällä hetkellä se tuki on 160 € hehtaarille. Ja uusi Kemera tulee ajastaan voimaan, niin siinä myös on tämä varhaishoitotuki mukana. Paljonhan täällä tätä lehtipuuta on. On, ja se on paikkoin hyvin tuommoista 3-4 metristä jo alkaa olla, että kyllä tässä varmaan niin lähiaikoina tänne on metsuri sitten laitettava hommiin ja työ käyntiin. Kyllä. Kiitoksia. Tämä oli varhaishoitokohde ja näistä voitte sitten tarkemmin kysellä omaa alueen metsäasiantuntijalta. Meiltä löytyy sitten myös metsureita ja samalla pystytään hakemaan myös ne tuet. Täältä tähän. Kiitoksia.